Moro moro hei kaikille ja oikein hyvää sunnuntaita. Joo, tänään oltiin puolipäivä katsomassa pojan peliä ja ihan hyvä jätet skula siellä. Väli hävittää, väli voitetaan, mutta joo, mä lähdin nyt taas sunnuntain reippailulle ja vedetään muutama kilsa tälläkin ja tästä on hyvä jatkaa ensi viikon salille ja haluan toivottaa kaikille oikein hyvää tulevaa arkea huomiselle. Se on moro!